Mehiläisellä on 540 toimipistettä tällä hetkellä ympäri Suomea ja meillä on 1,3 miljoonaa asiakasta käyttää vuosittain meidän palveluita ja 22 300 työntekijää tai ammatinharjoittajaa tällä hetkellä Mehiläisen leivissä. Meidän lähtötilanne oli sellainen, että meillä on tällainen inventointiprosessi. Vaihto-omaisuutta meillä on sadossa toimipisteessä ja sitä on inventoitu kerran vuodessa ja siinä on käytetty Exceleitä, jotka sitten siellä yksiköissä on täytetty ja tulostettu ja allekirjoitettu hyväksyjän toimesta ja tallennettu verkkolevylle. Ja tämä on ollut hyvin työläs prosessi. Tämä on vaatinut paljon valmistelua, jotta on saatu tuotellista Exceleihin ja sitten löydetty ne inventoijat ja saatu aikataulut kommunikoitua. Ja se on vaatinut meillä niin kuin valtavasti duunin hallinnossa ja myöskin sitten toimipisteessä se on ollut ilmeisen työläs Exceleiden täyttäminen ja se on tuottanut vaikeuksia ja lopputulos on myöskin joskus ollut sitten sellainen, että sitä on jouduttu vähän selvittelemään. Me haluttiin automatisoida tätä prosessia ja siihen sitten valittiin tämä Power Apps-työkalut, joiden kanssa katsottiin, että pystyttäisiin tekemään tällainen uudenlainen työkalu, mikä helpottaa. Me päädyttiin Power Appsiin sen jälkeen, kun muutama Mehiläisen avainhenkilö, minä mukaan lukien, oltiin osallistuttu Efiman App in the Day-koulutukseen ja nähty, että minkälaista prosessiautomaatiota sen kanssa pystyy tekemään. Meillä oli tiedossa, että tämä prosessi pitäisi automatisoida jollain tavalla ja nähtiin, että tämä Power Apps voisi olla hyvä työkalu siihen. Ja Efiman kanssa sitten selvitettiin, että meillä oli vielä tarvittava lisensointi ja pystyttiin tekemään tällaisena Power Apps for Teams-sovelluksena, jolloin se oli myöskin erittäin kustannustehokas ratkaisu meille. Power Apps-työkalun kehitysprojekti oli erittäin ketterä. Jo muutaman viikon päästä siitä lyhyestä määrittelytyöpajasta, mikä pidettiin, niin saatiin ensimmäinen versio nähtäväksi. Päästiin sitten kehittämään sitä. Meillä oli viikoittain palavereita ja oikeastaan joka viikko saatiin aina niitä uusia ominaisuuksia siihen, mitä haluttiin ja mitkä katsottiin tarpeelliseksi. Sitten tehtiin tällä työkalulla me tehtiin testaus ja sitten myöskin pilotointi, missä tehtiin oikea inventointi muutamassa yksikössä ennen sitä lopullista inventointia. Ja niin kuin askel askeleelta saatiin parannettua ja saatiin nopeutettua ja tehostettua sitä prosessia ja sitä työkalua. Ja tälle projektille kaikkein tärkeintä oli aikataulu, että meidän inventointi piti saada tehty tietyssä aikataulussa ja me pysyttiin siinä aikataulussa, eli se oli hyvin onnistunut projekti. Yhteistyö Efiman kanssa meni erittäin hyvin. Siinä oli oikein asiantuntevat ihmiset ja mukava ilmapiiri. Ja sillä tavalla tämä ketterä kehitys vaatii sellaista ketterää mielenlaatua sitten myös, että tavallaan jatkuvasti on valmis niin kuin viemään sitä projektia vähän niin kuin sinne suuntaan, mikä sillä hetkellä näyttää hyvältä, eikä lyö kaikkea etukäteen lukkoon. Ja tässä Efima oli erittäin hyvä alusta loppuun.